Hei lapset! Tänään Jususetä kertoo teille opettavaisen tarinan suomalaisen yhteiskunnan lempipäihteestä, eli alkoholista. Ennen kuin mennään itse videoon, haluan muistuttaa teitä äidin pikkun kullan nuppuja, että alkoholi on yllättävän vaarallinen päihde. 3 miljoonaa ihmistä kuolee alkoholiin joka vuosi, joten kannattaa muistaa, että juomien välillä on aina hyvä odottaa hetki, koska alkoholilla kestää 30 minuuttia vaikuttaa. Mutta nyt paasaustuokiosta asiaan. Pikku Jusun ensimmäinen kerta juomassa isoa aata. Olipa kerran juuri 15 vuotta täyttänyt Jusu, joka oli kiinnostunut selvittämään, miltä humalatila tuntuu. Me elettiin muistaakseni uutta vuotta, eli ulkona oli vielä semikylmä. Jusu päätti yhdessä ystävänsä kanssa, että olisi todella hyvä idea käydä isän viinakaapilla kaatamassa jokaisesta pullosta vähän juomaa heidän omaan muovipulloonsa. Ja oikeesti, älkää tehkö ikinä näin, se maistuu ihan järkyttävän hirveelle. Ja mä tiedän, että joku teistä siellä on tehnyt näin. Joten te voitte kommentoida siitä makua myös itse. Ja koska me oltiin 200 älykkyysosamäärää omistavia poikia, niin me oltiin kehitetty kaikista suunnitelmista nerokkain. Eli me otettiin kuva siitä kaapista ennen kuin me koskettiin siihen, niin me pystyttäis myöhemmin katsomaan tarkalleen, missä kohdin kaikki pullot oli ja paljonko niissä oli juomaa. Sitten me hyvin varovasti lorautettiin jokaisesta pullosta vähän meidän omaan muovipulloon, ja emme oikeastaan saatu sitä kun tyyliin puoli täyteen, mutta me oltiin kummatkin hyvin kevyitä teinipoikia, joten paljon juomaa ei tarvittu. Sitten me mentiin saman koulun katolle, jossa pikkujonnet jäi jumiin katolle tapahtui. Ja otettiin testihörppy. Jos sitä makua pitäisi kuvalla, niin siinä päällimmäisenä maistui lakritsiviina, suklaalikööri ja leijonaviina. Eli se oli aivan uskomattoman pahaa. Ja nyt lapset, Jususetä yrittää selittää, mitä alkoholin vaikutuksen alaisena oleminen tuntuu. Elikkä ensinnäkin tuntuu, kun aivot lagais. Aina kun kääntää päätä, tuntuu siltä, että teidän aivot skippaas freimejä. Ja ainakin mulle tulee aika energinen olo ja tekee mieli kiivetä lamppuihin ja puihin ja minne muualle vaan nyt voi kiivetä. Eli basically musta tulee vaan apina. No, sitten me yhdessä päätettiin, että me mennään käymään kaupassa ostamassa mässyä. Joten me lähdettiin talsimaan kohti lähintä K-kauppaa. Matkalla meitä vastaan tuli kuitenkin poliisiauto. Ja totta kai pikku Juso oli heti ihan kuumotuksessa. No, mä kävelin normaalisti sen poliisiauton ohi, mutta mun kaveri oli päättänyt ruveta kuvaamaan sitä silleen tosi selvästi puhelimella. Mutta onneksi setä sinisiä ei kiinnostanut 11-vuotiaan näköiset pikkupojat, vaan ne jatko matkaa. Joten matka kului ja me päästiin kauppaan. Mun muistaakseni me ostettiin Mountain Deviä, sipsiä ja dippiä, eli perus mässysetit. Sitten oikeastaan mitään ihmeellisempää ei tapahtunut, me käveltiin takaisin meille ja katsottiin Family Guyta, ja sitten me mentiin myöhemmin nukkumaan. Eikä koskaan jääty tässä kiinni, varmaan koska me otettiin niin pieni määrä sieltä pulloista, ja se ei oikein riittänyt kunnolla edes meille pienille pojille. No, sitten jonkin aikaa myöhemmin seuraavalla kerralla, meidän kaveri oli taas saapunut meille yökyläelämään, ja me kuultiin, että mun isällä oli kämppä tyhjänä. Joten me päätettiin tehdä sama uudestaan. Ja niin se tapahtuikin. Tosin tällä kertaa me päätettiin jäädä sinne mun isän kämpälle. Me vaan vivailtiin siellä olohuoneessa ja kuunneltiin muistaakseni Post Malonea. Mutta sitten mun kaverille tuli yhtäkkiä paha olo ja me haettiin sille ämpäri, johon oksentaa jos tarve tulisi, ja se meni nukkumaan. Mulla itse asiassa on varmaan jossain vieläkin kuva, kun mun kaveri nukkuu ämpäri päässä. No, me jäätiin kuitenkin nukkumaan sinne mun isän kämppään, joka oli tosi paska idea, koska aamulla me herättiin siihen, että mun äitipuolen tytär tuli taloon kai ruokkimaan mun isän kissoja. Ja se spottas heti, että meidän ei pitäisi olla siellä. Ja no, myöhemmin kun mun isä saapui kotiin, mä saan aika hyvät huudot, koska ei ollut kauhean vaikea arvata, kuka oli juonut viinat kaapista, kun aamulla talossa oli 2 hyvin väsynyttä poikaa, joista toinen heräsi ämpäri päässä. Loppujen lopuksi, alkoholi on niin kuin seksi. Yhteiskunta vaan hypettää sitä aivan liikaa, eikä se oikeasti ole mitenkään erityisen ihmeellistä. Tarinan opetus on, älkää juoko isänne viinoja, ja Family Guy on eeppinen TV-sarja.